Missä se oli siellä? Siinä heti ope. Ah, tossa. Vittu! Ne menee B-saitille, Tuomas. Tuomas! Ei vittu. Tuomas, W on vaan siellä. Ready. Siinä on sun oikeella. Siellä on lisää. Oh, oh, saitella äijä baarissa. Joo, tää oli vähän pippariina. Ne näkee sut. Älä äänterkeittää. Miks ne ei plänttää? Onks sulla pallo vielä? Tuomas? Ei sillä pallo. Niinko luo on ihan hyvä kamera placementit. Niinko jos sä painat vitossa voit mennä kattoon sun kameroita. Plänttää aalle. Bomb diffuser in place. Diffuser located. Disable it. Eiku hetki, no oliks Miko? Ei se, eiks oli Frost. Tume, mulla ois joku ace. Porista. Okei. Piip, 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 piip. Se on siellä oikeessa isossa aukeamassa. Ei se siellä ole, se on siellä vasemmalla siellä. Feikkaa. Sun pitää saada tämmönen. Siinähän se on. Tuume, sun pitää mennä. Se on Afkion vika varmaan. Ei se, ei kun se downas sen. Friendly destroy the diffuser. Mission successful. Flippaaks se ton? Tuu me kärrään.